Moikka moi, Pepopi tässä. Haluaisin puhua tänään videopeleistä, mikä on hieman epätavallinen aihe, mutta olen ollut hyvin pettynyt siihen, mihin suuntaan pelit ovat menneet viime vuosina. Tämä ei ole myöskään mikään vanha mies huutaa muksuille nurmikollaa video, vaan puhumme oikeasta ongelmasta, mikä nykyvideopelejä vaivaa. Nimittäin videopeleissä ollaan alettu mennä koko ajan lähemmäs uhkapelaamista. Erittäin suuri osa videopeleistä, erityisesti ilmaiset sellaiset, käyttävät uhkapelimekaniikoita luodakseen itseensä ansaintamalleja. Tämä on äärimmäisen yleistä mobiililaitteiden kanssa pelattavissa ilmaisissa peleissä, mutta tosiaan ei ennen kuulumatonta maksullisissa peleissä, ja monien pelifirmojen tuotokset ovat hyvin pitkälti uhkapelisimulaattoreita. Tämä näkyy monella tavalla. Peli saattaa esimerkiksi antaa pelaajalle erinäisiä bonuksia, jotka tulevat satunnaisessa muodossa. Monesti tällaisen satunnaisen arvonnan pystyy hankkimaan pelissä pelaamalla peliä, mutta valtaosan ajasta helpoin tapa saada niitä on ostaa erinäisiä arpoja, millä nimellä se sitten kuuluukaan. Lootbox-termi on mitä alalla tällä hetkellä laajasti käytetään. Ajatus on se, että jos esimerkiksi pelaat jotain videopeliä, missä ammuskellaan pyssyillä, kun pelaat sitä tarpeeksi, saat välillä satunnaisen laatikon täynnä uusia pyssyjä ja hyvällä tuurilla joku niistä on kivan näköinen. Tällaiset satunnaismekaniikat toimivat täysin samalla periaatteella kuin uhkapelaaminen. Ainoa mikä erottaa ne uhkapelaamisesta on muodollisuus, että et saa oikeasti rahaa ulos tästä järjestelmästä. Mutta se ei tee mielestäni niistä vähempää uhkapelaamista. Itse asiassa se tekee niistä pahemman kuin tavallinen uhkapelaaminen. Uhkapelaamisessa sentään on jonkinnäköinen etäinen mahdollisuus voittaa. Mikä pahinta, se totuttaa monia nuoria siihen, että uhkapelaaminen on se muoto, millä pelejä pitäisi pelata. Ilmaiset pelit ovat muutenkin alkaneet mennä todella huonoon suuntaan. Tämän vuoden ajan olen itse pelannut War of Visions-peliä, joka kuuluu Final Fantasy-pelisarjaan. Ja poistin sen puhelimestani äskettäin ja kerron tässä nyt miksi. Kyseinen peli nimittäin on saanut ihan kohtuullisia arvosteluja. Löysin Pelit-lehdestä, suomalaisesta klassikosta, siitä arvostelun, joka antoi sille hyvän arvosanan. Ja itse peli oli varsin mielenkiintoinen. Se oli henkistä jatkoa Final Fantasy Tactics-pelille, joka on yksi kestosuosikeitani vuosien takaa. Taktiikka-taistelupeli, jossa liikutellaan hahmoja kartalla. Tämä on yksi suosikkipelityyppejäni kautta aikojen. No, mobiilin siirtyessä tämä peli oli itse asiassa aluksi varsin mielenkiintoinen, mutta pian sen todellinen luonne alkoi käydä selväksi. Pelin eteneminen nimittäin, sen lisäksi, että pystyi tietysti pelata näitä pelin tarinakenttiä, sisälsi kaikennäköisiä muita lisämekaniikoita, joilla pystyit saada huomattavasti vahvempia hahmoja avattua itsellesi. Lisäksi pelissä oli läjä erilaista valuuttaa. Sinulla on perusraha, sitten sinulla on erilaisia kristalleja, erilaisia mitaleja, ja koko ajan kun pelaat, peli palkitsee sinua erilaisilla pikkujutuilla kasvattaakseen sitä tunnetta, että peli etenee. Luonnollisesti peli on myös täynnä mekanismeja, millä luodaan riippuvuutta ja päivittäinen tapa pelaamisesta. Tässä kyseisessä pelissä joka päivä tietyt aktiviteetit antoivat sinulle joukon resursseja, mitä pystyt käyttämään hyvin hitaasti kehittääksesi hahmoistasi vähän parempia. No, ajan pelattuani olin huomannut, että peli ei enää itse asiassa ollut kauhean mukava. Nimittäin tämän pelin ytimessähän on tietysti tämä taktinen yksikkötaistelu. Valitettavasti tarpeeksi aikaa pelattuani huomasin, että en oikeastaan tehnyt sitä. Oli jokainen taistelu, mikä tapahtui, painasin vain pelin automaattitaistelunappia ja annoin pelin pelata itseään. Toisin sanoen, pelinsä se asia, mistä pidin, oli alkanut mennä tylsäksi puurtamiseksi. Tämä on osa myös tämän päivän pelien logiikkaa. Tehdään pelistä mielenkiintoinen, riittävän mielenkiintoinen, että pelaaja lähtee mukaan, mutta sen jälkeen paljastetaan pelin todellinen luonne, ja se on se, että pelin pitää olla tylsä ja vaivalloinen ja hankala. Mutta pelaaja on tässä vaiheessa jo näppärästi koukutettu, joten hänellä voi mennä pitkäkin aika huomata se, että pelin kanssa itse asiassa ei ole enää kivaa. Pelistä ei irtoa sellaista samanlaista tyytyväisyyden tunnetta. Ainoa mitä on jäljellä on tottuminen tämän pelin addiktioluuppiin, mikä se sitten onkaan. Tämän pelin tapauksessa kyse oli päivittäisistä tehtävistä, joka on muuten äärimmäisen yleinen tapa ylläpitää riippuvuutta näissä peleissä. Päivittäiset tehtävät, eli jonkinnäköinen päivittäinen bonus, minkä saat yhden kerran päivässä. Ja tässä tapauksessa niitä päivittäisiä tehtäviä oli läjäpäittäin. Sinun piti pelata 10 tai 15 minuuttia toistaen aivan samat jutut joka päivä. Ja niissä ei edes ollut sitä mielenkiintoista vuoropohjaista taisteluosuutta.
Joka tapauksessa, siinä vaiheessa kun huomasin, että kyseisestä pelistä se, mistä oikeasti pidin, oli hävinnyt. En enää tehnyt niitä mielenkiintoisia taisteluita, jotka tekivät pelistä hauskan. Aloin huomaamaan, että ainoa mitä tein pelissä oli ravasin valikoita edestakaisin noudattaakseni ja suorittaakseni näitä päivittäisiä tehtäviä ja muita tehtäväsisältöjä, mistä osa saattoi olla osittain jopa mielenkiintoisia. Mutta melkein aina kaikki oikea pelisisältö tuli painettua ohitse automaatilla. Ja tämä kertoo vähän, mistä oli tästä pelistä tullut enää kyse. Kyse oli vain siitä, että yritin saada pisteitä erinäisiin arvontoihin pelin sisällä, jotta saisin lisää tuikitärkeitä hahmon kehitykseen tarvittavia resursseja. Se peli ja se hauskuus siinä takana oli kadonnut jonnekin. Tämä on aivan erilaista verrattuna vaikkapa tähän alkuperäiseen Final Fantasy Tactics-peliin. Toki siinäkin piti toistaa joitakin tehtäviä löydäkseen salaisia asioita, mutta kyse ei ollut siitä, että pelintekijät olettaisivat sinun pelaavan kyseistä peliä vuosikausia jatkuvasti, joka ikinen päivä, niin kuin tässä pelissä tapahtui. Tämä logiikka toistuu pelistä toiseen tänä päivänä. Ilmaisissa peleissä sisäänheittovaihe antaa sinulle jotain mukavaa, mutta sen jälkeen mukava loppuu ja pelistä jää jäljelle lähinnä semmoinen pitkällinen luukutusvaihe, jossa peli yrittää pitää mielenkiintoisi vähän yllä, antamalla sinulle toissijaisia palkintoja ja yrittämällä saada sinut näkemään arvoa niissä asioissa, mitä olet pelistä jo kerännyt. Todellisuudessa näillä asioilla ei ole minkäänlaista arvoa. Peli on vaan saanut sinut uskomaan, että nyt tämän värinen erikoisyksikkö on jollain tavalla niin harvinainen, että sinun kannattaa jatkaa tämän pelin pelaamista ja tämän sisällön kuluttamista. Mutta kyse ei ole mistään muusta kuin ehdollistamisesta. Pelit käyttävät erilaisia riippuvuutta aiheuttavia mekanismeja luodakseen pakonomaista käytöstä. Ikävä juttu tässä on se, että tämmöiset uhkapelimekaniikat, joiden päällä nämä pelit toimivat, ovat äärimmäisen kannattavia. Esimerkiksi Electronic Arts, eli EA, joka tekee suuria urheilupelejä kuten FIFA ja NHL, ne pelit ovat aivan täynnä tätä. Siitä huolimatta, että pelit itse asiassa ovat varsin kalliita ostaa alun perinkin. FIFA tai NHL-peli ei ole nimittäin ilmainen, mutta se kohtelee pelaajansa niin kuin olisi, sisältäen hirvittävän määrän mikromaksuja ja arvontoja, joilla voit sitten kerätä tiimiäsi. Näillä tehdään todella paljon rahaa, ja valitettava seikka on siinä, että vaikka meillä olisikin pelintekijöitä, jotka eivät halua näin tehdä, sellaiset pelintekijät, jotka käyttävät näitä hyvin likaisia uhkapelimekaniikkoja, tienaavat tällä hetkellä niillä niin hyvin, että ne voivat helposti ostaa pois vaikkapa ne studiot, jotka eivät näin tee. Lisäksi pelaajakunnassa on aika hankalaa lähteä perustelemaan, miksi minä ostaisin tuon 60 euron pelin, jos ilmaiseksi en saa, vaikka se ilmainen peli todellisuudessa sitten maksaa toisella tavalla ja lopulta olematta hauska. Tässä on myös semmoinen jännittävyys, että kun esimerkiksi nyt pelaan vanhoja pelejä, eikä nyt puhuta semmoista vanhoista peleistä, mistä minulla on nostalgisia tunteita, vaan kaivan esimerkiksi Naftaliinista jonkin pelin, mikä on tullut 10 tai 15 vuotta sitten, jota silloin en ennättänyt pelata. Niiden pelaaminen nykypeleihin verrattuna on huomattavasti erilainen kokemus. Ne ovat hauskoja. Näissä nykypeleissä junnaaminen ja samojen asioiden toistaminen tuntuu olevan se sääntö eikä poikkeus. Niistä on hävinnyt se hupi ja se on korvattu joukolla erinäistä keräilyä, millä pelikokemusta pidennetään ja venytetään ja tietysti luodaan mukaan melkein väkisinkin jossain vaiheessa niitä helkkarin arvontamekanismeja, lootboxeja ja uhkapelaamista. Tilanne näyttää vähän paremmalta. Äskettäin yksi eurooppalainen tuomioistuin nimittäin antoi esimerkiksi EA:lle 500 000 rangaistuksen per viikko niin kauan kuin näitä uhkapelimekanismeja heidän peleissään säilyy kyseisen maan sisällä. Saa nähdä, lähtevätkö muut maat noudattamaan tätä esimerkkiä. Toivon kovasti, että lähtevät, mutta se jää nähtäväksi. Ehkäpä peleistä voisi jälleen tulla hauskoja, jos uhkapelaaminen ja videopelit olisivat jälleen kaksi erillistä asiaa, eivätkä videopelit olisi vain yksi uhkapelin muoto, mitä ne nykyisillä mobiilimarkkinoilla näyttävät olevan. No, katsotaan mihin mennään. Webope kiittää ja kuittaa.